Kuvelkaa Irkki, jos ilmestyy kuvaa näkyvi. Jaa, no. En tiedä mikä siinä sit äsken oli, mutta... Onks mikki miten hyvä? Kuuluuks kaikki mun hönkimiset taas aivan tutusti? Lähinnä nyt kun on esimerkiksi tätä räiskimistä tässä, niin tarviiko laittaa mikkiä tai peliä, niin Dodi. Saatana vitu hyvä. Nyt ilmeisesti odotellaan tässä vielä Stubaa servulle. Kukas toinen sieltä puuttuu vielä? Joo, me laskin mikkiä 80%, niin toivottavasti ei ihan kaikki mun huohotukset kuulu sinne, mutta normaalisti. Aha, nyt on kaikki pelaajat servulla. En osaa sanoa, onks nää jo kerennyt vetoja harrastelemaan. Nyt vasta tuli Stubaa servulle ja Stubaa on Tuomaan poikien kapteeni. Luultavimmin vetoa ei ole vielä tehty. Aha, mulla on sit näköjään chattiviestit on turhaan näkynyt tässä, en oo vaan huomannut. Pidetäänpä tuossa nyt sit chattia auki. What the fuck? No niin. Uskomattomia retaleita nyt kyllä puoli ja toisi. Kaverit laittoi sit tosiaan pelin käyntiin, kun piti hoitaa veto tässä. Oi voi voi. Tää meni nyt sit heti aika kiusalliseksi. Se on kun kerrankin jo striimissä tuotantoarvot kohillaan, niin sitten pelaajat ei osaa käyttää komentoja oikein. Nyt sitten tässä seuraavalla, kun chatti on kuumana, ilmeisesti huutomerkki admin komennolla pitäisi mennä viestiä tuonne AKL adminien, mikäs tää nyt olikaan, jonkin sorti viestikanavalle. Että jos sieltä hyvinkin joku tulisi korjaamaan tilanteen. Oi voi voi voi. Ei se mitään. Otetaan nyt vaikka
siksi aikaa tuosta autodirehtori pyörimään. No niin, nyt admini laittaa sieltä viestiä. Nyt veikkaan, että viestit pitäisi laittaa takaisinkin päin tuolla. Itse asiassa en ole kyllä varma. No, seurataan nyt tilannetta. Tässä on helppo naaraskella itse vieressä. Kun... Mitäs täällä nyt oikein tapahtuu? Näyttäis vähän niinku se bänni olisi tai niinku vetominen olisi alkanut. Ah, okei. Okay. Okei. Okay. Sieltä vaihdettiin mappi nyt ilmeisesti, että... Voisin itse asiassa ihan läpällä kurkata reaaliaikaisempaa tilannetta tuolta IRCin puolelta, että... Joo, siellä on näköjään Dregu rientänyt hätiin ja... Eiköhän se siitä lähde sitten pikkuhiljaa homma etenemään. Pelisuoritukset toivottavasti on vähän parempia kuin nämä chattisuoritukset, että siellä niinku... Ilmeisesti molemmilta puolilta joku onnistui töhöttämään niin, että siinä lähti se puukkorunni käyntiin eikä veto käyntiin, että... Kaunista. Tässä on tämä kiusallinen otteluvaihe, että KTV-lähetys pyörähtää käyntiin ja en ole itse asiassa ihan varma, ehtiikö edes nähdä vetoa tässä ennen kuin ne vaihtaa sen mapin suoraan sitten tuohon ruutuun. No, se nähdään. Joo, tyrkätäs tuosta nyt tästä chatti auki, niin ollaan perillä mitä siellä tapahtuu. Että... Et jos sieltä vaikka tällä kertaa kirjoiteltaisiin huutomerkki start, eikä huutomerkki ready. Ei. Ei mitään tapahtunut. Saikohan ne vetottua sitten? Ei itse asiassa, joo, se voi olla, että siellä nukeessa saatiin vetottua mapiks kakke. Joo, näin sen täytyy olla. Elikkä
chatissa ei sitten olekaan enää mitään nähtävää tässä vaiheessa. Ja kasvaa Ronani on vielä tippuneena näköjään. Mielestäni sekin kerkesi käväsemään kyllä servulla jo, mutta ilmeisesti jotakin ongelmaa vielä. Katsotaan sitten saanko otetta tästä observoinnista samalla, kun koita höpistä jotakin. No niin, sieltä Ronanikin yhdistelee serverille, eli tiiä vaikka saatais pikkuhiljaa peli käyntiin. No niin. Sieltä se lähtikin sitten. Eli puukkorunnilla lähtee homma käyntiin. Vastakkain on nyt ilmeisesti Tampereelta Konupito Kawaii ja Lappeenrannan oma Tuomaan pojat. Ilmeisesti Luuppi ry:stä oli Konupito Kawaii, ei aavistustakaan. Mikä ainejärjestö, mutta lemmitiiniksi huhuttu. Niin katsotaan miten käy. Tuomaan pojat toistaiseksi vielä voittamattomana. En ehtinyt ennen matsia tuossa hirveästi ennakoita kahdella, että mitenkä Konupito Kawaii on pelannut, mutta tässähän se nyt nähdään sitten. Tuomaapojat aloittaa nyt CT:ltä tässä. Katsotaan vähän millaista setupia siellä tulee. Ronald näyttäisi menevän yksin tuonne A:ta pitämään. Vai tuleeko Neski ottamaan highwaylta? Stuba täällä. En kerennyt edes vaihtaa Stubaan, kun ottikin jo kuulon naamaa. Katsotaan miten Neski ottaa. Highwaylle puskee jo kolme tyyppiä siellä. Täällä Makoni kärkenä. Täällä itse asiassa Röntylä jo aika pitkällä. Sillä lyö jo pommia maahan saitilla sillä väli. Katsotaan saako lossi sit tässä sitten vetästyy 1v5. Ei saanut. Elikkä vähän nyt hankala alku Tuomaan pojilta lossilla, ainoa kuka siellä pääsi scoreboardille. Ja katsotaas minkälaista ostoa siellä lähtee. Ihan lähetään kunnon kosto-ostolla. Niin kuin yleensä lähetään CT:llä hävity pislan jälkeen. Kaikki ihan rohkeasti puskee tuolta peiltä näköjään sitten päin. Rottola istuu. Fiksusti istuu tuolla keskellä oottelemassa. Katsotaas, Mikitto avaa heti sieltä kahdella fragillä. Mitä ihmettä. Mutta siellä nyt A-saitti ihan auki. Katsotaas, löydänkö tuosta. Siellä Aslanderi lyö jo pommia maahan. Mutta ihan hyvät asetelmat. Lossilla toki vain 4 hiparia, mutta ihan hyvät asetelmat nyt lähtee kumminkin riiteikkaamaan. 2 Teroa meni sinne mainiin nyt jemmaan. Aslanderi naputtaa sieltä mainio ovilta nyt tehokkaasti. Katsotaas. Pitääkö ei pidä saksia kiinni siellä. Ja siihen jäikin. Siihen jäi se purkuyrkkä. Ihan hyvältä näytti alkuun vielä. Vielä siinä CT-rundi. Mikit otti heti alkuun 2 sieltä midistä, mutta Terot, kun sai nyt ihan vapaasti plänttiä sinne alle, niin se oli sitten helppo puolustaa 300 aseiden kanssa. Ja Terolla nyt sitten riflee Makonilla, Budhalla, Aslanderillä. CT jää tänne keskelle nyt stackiin tällä kertaa.
Sillä välin kameramies on ihan hukassa. Katsotaan saako lossi otettu Aslanderista. Aika heikoksi saa Aslanderin. Ei kuitenkaan ihan hengiltä asti. Neski on aivan liekissä siinä nurkassa. Los ottaa yhden. Aika heikkona oli myös Röntylä siellä. Mutta siinä mololla pakotettiin lossi irti. Irti sieltä, joutui tulemaan vähän vastaan. Mites Neski on vieläkin tässä? Ei saatu liekillä sen kauemmas ilmeisesti sit kumminkaan. 2v3 nyt tilanne tässä. Budhalla on pommi nyt aika hyvässä paikassa täällä. Mikitto, ai aivan lamppuihin menee siihen. Ilmeisesti eivät kuulu kumminkaan Mikito askelia. Sillä väli Neski on saanut AK maasta. Siinä on kumminkin Kiksulol ihan siinä putke alla. Todennäköisesti näkee Neski ennen kuin Neski näkee sen. Tiukilla on kyllä nyt siinä. Mikitto hyökkää nyt sisään siihen. Ottaa siitä silmään ja ottaako Kiksu vielä Neskinkin? Kyllä, joo ottaa kyllä. Eli terrorista löytyy aika todella vahva alku. CT:llä nyt eka pyssykierros, sit siellä lähtee Stuba Avikala luultavasti midi pitämään. Katsotaan vähän sitten, että miten muut asettautuu. Ainakin Neski näyttäisi painelevan midi, ottaa varmaan tuosta haiveilta asemat. Stuba pitelee midistä. Ja Ronan on yksi holdaamassa aata tuolla ihan syvällä. Stubaa nyt vähän nöyryytetään täällä. Aika hyvissä asemissa on Makon nyt siellä. Kattelee tuota jääpalaa. Sillä välin täällä on koko aika rauhassa pitelee tuolta sinisen takaa. Stuba kattelee midii. Nyt on Neskillä siellä tähtäimessä Makon. Nyt pikkuhiljaa lähtee piskomaan Buddha kamaa tänne aalle. Lähteekö sit puskukin tänne suuntaan? Siellä nyt Neski on mennyt tänne myrkylle, tai itse asiassa Heveniin kattelemaan. Ja Buddha ottaa Ronani sieltä nyt saitilta. Neski on mennyt tonne punaisen taakse, katsotaas. Saako hollailtua? Siellä nyt Buddha tuli jo mainista. Neski ei ole varmastikaan tietoinen, että on tullut jo sisälle, koska käveli siitä. Ja alepäin tässä näyttäisi pusku tulevan. Ottaa Neski ensimmäisen kumminkin siitä. Sillä väliin Stuba on tullut haiveille jo vastaan. Aika hyvin pitää nyt Neski aata siinä. Siellä on nyt Buddha yksi jäljellä 4 vastaan ja Loos ottaa siitä Buddhan. Tärkeä rundi tuomaan pojille, ensimmäinen asekierros heillä ja siitä sitten heti eka rundikin. Se oli Neskiltä, taisi olla 3 fragin rundi siellä, tärkeitä frageja siitä saitilta. Et sillä sai pidettyä oikeastaan koko sen puskun. Aika hitaasti tuli terot sieltä yksi kerrallaan tapettavaksi. Sitten katsotaan millaista tekkiryysää lähtee terroristeilta täällä. Midi hiippaillaan pikkuhiljaa. Pommi on tuolla B-aulassa. Olisiko siinä nyt tulossa jonkinlaista kahdesta niin kuin midistä B:lle puskuu sitten? Vai kyttäilläänkö tässä vaan? Olisiko tullut päälle joku? Rauhallisesti etenee ainakin. Nyt tässä lähdetään pikkuhiljaa kävelemään A:ta kohti. Aika syvältä ottaa tuomaan pojatkin, ei ole kukaan oikein käynyt kurkkimassa nyt mistään. Tai ainakaan en ole kuvaa saanut, että olisi. Makoni hiipi nyt sinisen taakse, Kiksu ja kukas tässä onkaan takana pyörimässä, en näe numeroa nyt. Niin. Nyt sillä väli Röntylä jo puskeekin saitelle ja Ronan holdaa siellä nyt todella hyvin. Harmi vaan, että nyt observoija missas siitä fragit vähän ikävästi. Pahoittelut siitä. Hyvä holdi siinä Ronanilla ja Neskillä. A pysyy ihan koskemattomana, kukaan ei kuollut. Ja se on varsinkin CT-rahojen kannalta aika tärkeää, että kaikki pysyy hengissä noiden terojen
säästöjen tai tuommoisten tekkirundien aikana. Sitten kahdellaan, mistä täällä lähdetään. Kiksu koittaa hakeva täältä ja Makon kattelee, jos siltä savusta tulisi joku. Itse asiassa Ääslander on hiipinyt tähän Lossin kanssa. Olisiko nähnyt vähän jopa? Oho! Vak. Siitä ottaa savun läpi Lossin. Lossilla oli kyllä aika peruspotti siinä, mistä kävi kurkkailemassa. Silti aika hyvällä ajoituksella veti Ääslanderiin, on pakko myöntää. Nyt viskotaan vähän kamaa keskeä ja Kiksulolla näyttäisi lähtevän tästä nyt sitten. Kenen kanssa nyt tulikaan? Kahdestaan lähtevät kumminkin vyöryttämään tänne midin päin. Peruskliirailut Molon kanssa. Sillä väliin aika lailla pakitellut tänne ihan saittien perälle CT, että siellä on Neski kattelee tältä autolta. Ronan on itse asiassa hiipinyt tänne mainio selkää. Ainoa vaan, siellä nyt ei ole selkiä missä olla. Korkeintaan kuulee tuosta midistä, että siellä ollaan. Sillä väli Buddha näkikö edes? Ei nähnyt Stubaa tuosta. Ja Stuba ottaa röntylänkin sitä nätisti. Sillä väli Kiksu ja Ääslander painelee tänne Stubaa jahtiin. Aika nätin valo heittää Stubaa siinä, mutta Kiksu vetää aivan lampuissa. Nännittää Stuban siitä. Täällä on kumminkin Neski kattomassa. Kattomassa Kiksu ja siellä Rona tuli sit midistä hakemaan Kiksu vielä lopulta. Elikkä siitä kolmas rundi on putkeen tuomaan pojille. Rahatilanne nyt ei vielä kumminkaan mitenkään älyttömästi päässyt käsistä. Sillä välin Terot ekoilee. Siellä on pari tekkiä ja loput P250. Näyttäisi ihan täys B-rykä tulevan täältä. Siellä kumminkin Mikito ottaa yhden, ottaa Kiksun, ottaa Buddhan. Siihen loppu se rykän pysäytys. Stuba kumminkin vaan juoksee saitille ja ottaa Lossin kanssa sieltä Röntylä ja Makonia. Halpa kierros taas kerran tuomaan poille, siellä kuoli vaan Mikito. Mikito B-saitilta. Hyvä holdi siinä Mikitolta, sai kolme hengiltä ja taisi vielä vähän vahingoittaa siinä neljättäkin. Sitten on Teroilla avikka ja 4 AK:ta. Katsotaan mistä lähtee Ääslanderi hakemaan. Ottaako perinteisesti heti kun Molo on tuosta nyt lähtenyt, niin lähtee varmaan midistä hakemaan pikkiä. Sillä itse asiassa Neski on noussut tuohon ylös. Katsotaan saako yllätettyä Neskin. Vai saako Neski yllätetty Ääslanderin? Nyt itse asiassa Kiksu tulikin yllättäen siitä. Ja sitten siellä päkkäilläänkin silleen, että molemmilla saiteilla on 2 CT:tä. Täällä Ronan ja Stuba kattelee A:ta syvältä ja Mikito ja Loos kattelee. Sitten no itse asiassa Loos on tässä nyt putkihuoneessa kyttelemässä, jos midistä tulisi joku. Ja Terot pitelee nyt ihan tässä lankoja käsissä. Nyt mistä sitten asiasta? Mikito kävi midistä hakemassa sinne Buddha. Ihan hyvä haku. Tuo 4v4 tilanne sitten. Ja Terolla on tässä nyt ihan langat käsissä, että mihinkä suuntaan lähtee viemään. Tietävät aika tarkalleen, että siellä on nyt 2 molemmilla saiteilla. Ja katsotaan, saako Loos yllätettyä tästä spotista nyt sitten. Makoni kyllä katsoo aika hyvin. Siinä oli Loosilla aika paljon parempaakin saumat, mutta vähän nyt kävi silleen, että taisi spray mennä just siitä välistä. Ja katsotaan, miten lähtee riiteekki täältä sitten. Lähteekö sitä puskemaan, että no Ronan kuolikin jo siihen, mutta Stuba sai heti perään yhden. Melkein sai toisen, mutta just kerkes Kiksu pakitella. Stuba kumminkin ottaa siitä. Kiksulla oli ja Mikito ottaa röntyläin ja jälleen kerran tuomaan poille kierros. Siitä jo 5 putkeen.
Eli nyt alkaa olla täys tappiobonus siellä Teroilla. Eli nyt tultavimmin nähdään ostoa oston perää, että siellä on nyt Kiksulla esimerkiksi 7 000 hilloa. Ja Budhalla avikka. Tällä kertaa Budhalla on jo avikka. Viimeksi taisi olla Aslanderille. Budha jää tänne kyttäilemään, jos joku puskis B:ltä vastaan. Kaikki loput on täällä tuota boostin alla. Röntylä etunenässä pommin kanssa kurkkailemassa mainiin. Täällä nyt Budha koittaa hiipiä pikkuhiljaa, jos sieltä joku kurkkailisi, mutta siellä Loos kattelee Hevenistä ja Mikitto kattelee itse asiassa tuolta enemmän spawnin puolelta, ei ole edes saitilla. Jahas. Stupa nappaa sillä välin boostista. 2 Teroa täällä kutittelee vähän mainiovilta. Ei kumminkaan päässyt sisälle. Ronan siellä nyt ihan raossa holdailee. Pommi alkaa kumminkin Terot jo viemään tuonne pikkuhiljaa. Sillä Aslander laittaa smokea. Sillä välin Stupa ottaa taas fragi ihan huomaamatta. Ilmeisesti Budha kävi haastamassa midiin sieltä ja Stuba oli kärppänä paikalla. Nyt Ronan tippuu aika pahasti siihen. Nyt Terot saa ainakin plantin varmaan aikaiseksi. Itse asiassa ei saa, koska Neski ottaa sieltä tärkeän osuman. Nyt onkin 2v2 tilanne, siellä Terot sai plantin. Katsotaan miten lähtee riiteekki tästä. Siellä Lossi on tulossa avikan kanssa autolta päin. Stuba on tuossa myrkyllä. Luultavimmin Kiksu ottaa siitä. Itse asiassa Röntylä ottaa siitä molemmat fragit. Ja Terot ottaa siitä alukierroksien jälkeen pitkästä aikaa rundin. Ja CT sai vielä. Eli Tuomaan pojat sai siinä vielä nyt oston, mutta seuraavalla rundilla on vähän heikompaa sitten, jos tästä tulee turpaa. Katsotaas. Makoni. Oho! Minkäslaista taistelua siellä? Molemmat sai 2 laukausta aikaan kumminkin, mutta kumpikaan ei osunut. Nyt on Neski hyvässä paikassa. Ensimmäinen ja Makon kumminkin ottaa tradin siitä. Sillä väli Aslander on hiippailu tänne. Täällä B-novilla Loss näkee varmaan ihan näillä näppäimillä ja ottaa sieltä Aslanderin hengiltään. Elikkä siellä on nyt 3v4, Makonilla 3 HP, Lossilla 16. Muut on ihan, no Mikitto, käytännössä täysillä hipareilla pelissä mukana. Pommi on tuolla dropin huudeilla tai boostin huudeilla. Ja Budha täällä koittaa, jos sais peli tasoihin 3v3. Saa siinä Mikittoa heikennettyä, mutta heikentyy siinä itsekin aika vahvasti, että aika tasa meni tuossa taistelussa lopputulos. Katsotaan sitten, mitä siellä, mihin siellä. Makon itse asiassa aika lähellä Stupan koppaamista siitä. Sitten nää pitikö Stuba ääntä siinä. Pääseekö yllättämään? Itse asiassa sehän meni aika hyvin nyt Makonin kannalta. Ronalilla olisi nyt aika tärkeä pito tässä. Ottaa yhden ja ottaako sieltä vielä Makonin vai saako Mikitto yllätetty? Mitäs ihmettä? Itse asiassa joo, siellähän loppuukin aika kesken. Nyt oli selostaja hyvillä valoilla mukana. Mutta kierros Tuomaan pojille, se oli tärkeä kierros, siinä olisi muuten jääty ekolle seuraavalla rundilla. Siinä oli ainekset Teroilla ottaa vielä siitä rundin, mutta Ronani hoiti homman kotiin. Ja nyt Makonille jää edellisrundilla tuo avikka. Ja muilla on täällä sitten ihan, no ei ihan täys säästö, sillä Röntylällä on ostettuna kevlaria. Kypärät, sillä oli Neski on ottanut täällä fragia.
Aslanderi naputellaan tuosta savusta vähän. Näkeekö ne edes toisiaan siellä? No näkee näköjään. Todella heikkoa observointia. No, yksi fragi sentään ruutuu. Ja täällä on Röntyli ja Kiksu ihan nyt kaksistaan, sit jäljellä neljää vastaan. Kiksulla on tuo Makonilta tippunut avikka. Ja saa pommin maahan, se oli tärkeä pläntti. Sai tässä Stubaa vielä hyvää osumankin siitä. Sillä väliin kuitenkin Neski ottaa Röntyle ja sit Ronani puskee Saitille ja ottaa siitä Kiksun. Ja se teille siitä seitsemäs rundi. Siellä oli äske terroristit tosiaan aika vahvasti säästöllä. Elikkä nyt siellä on 4 AK:ta, 1 Galili. Ja kamaa ihan hyvin kaikilla paitsi Makonilla. Nyt näyttäisi tulla muuten aika vauhikkaastikin itse asiassa mainiin siellä porukka. Siitä heitettiin vaan valot sisään ja katsotaan saako Stuba avikalla ottaa ensimmäisen. Mielenkiintoinen huti, mutta aivan lampuussaan Budha, nyt on aivan lampuussa Stubaki. Loos kumminkin antaa tulitukea taustalta, saa Röntylä hengiltä. Ottaa muuten toisenkin ja nyt Neski ottaa sillä väliin Budhan. Ja Makon on täällä yksin jäljellä. Ja Loos käy hakemassa Makoninkin hengiltä. Siinä oli nyt Stuballa hyvä 1v1 taistelu. Kaksi laakia avikalla huti, mutta niin hyvät palot oli laitettu vastaan, että ei voinut siinä, kuka olikaan vastaan tullut terroristi, niin ei voinut yhtään mitään. Ja terroristit on pakotettu taas ekolle. Tällä kertaa siellä on P250 ja tekki ostettuna. Kiksu kävi siellä vähän askeleita tekemässä ja päkkäili sitten samoin teitä nyt midiin muiden kanssa. Makoni on päässyt tästä jo ovista ja nyt aika lähellä oli, että olisi potaattu, mutta ei potaattu. Nyt ei varmaan tietää edes, että Makon on päässyt tähän näinkin lähelle. Siinä on Neski aivan päällä ja Neski nappaakin siitä sitten Makoni. Täällä on todella fiksut taistelut Budhalla käynnissä. Ja just kun on vaihtamassa Kiksuun, niin Stuba ottaa Kiksunkin hengiltä. Se oli pikainen kierros se. Ja nyt on sitten toiseksi viimeistä kierrosta. Terolla ihan hyvä osto nyt tähän väliin, että siellä on Aslanderi tällä kertaa ottanut avikan. Ja vaikea sanoa, kuka tässä tiimissä on loppujen lopuksi varsinainen avikkapelaaja, kun vaihtuu aika tiuhaa, että kuka sitä avikkaa kouluttaa täällä. Ja asiassa pommin kanssa nyt Röntylä huitoo tuolla virissä, on näköjään savun takana, eli eipä ollutkaan sittenkään mitään mielenkiintoista siinä. Täällä Makoni kurkkii vähän, jos mainista tulisi joku vastaan. Ja Aslanderi oottelee täällä, että savut hälvenee, jos sieltä joku paljastuisi. Täällä itse asiassa Kiksu oli ilmeisesti valmistautumassa vähän pidempään baseessa nyt vasta. Osallistu peliin taas. Jokos täällä pusketaan läpi? Ei vielä. CT sillä nyt kolmella holdaa tuota midiä. Terot nyt hakkaa siihen vähän päätään seinään. Katsotaan. Sillä Stuba ottaa. En tiedä mistä koppas, mutta hyvin koppas päähän avikalla. Makon on hiipinyt tänne haiveille. Ronan kumminkin on tuolla laatikon takana aika hyvässä paikassa, että Ei pysty kyllä Ronani yllättämään mitenkään. Ja Lossi on autolla siellä. Nyt on, oho, hyvä hedy siitä Makonilta. Ja nyt itse asiassa vähän meinaa jo aueta saitti. Niin aukeekin. Siellä on nyt CT:t päkkäily kaikki tänne auton taakse. Katsotaan miten lähtee tää 3v2
hyökkäys tästä liikkeelle. Mikito ottaa heti osumaan vähän, samoin Neski. Siellä on nyt Röntylä 1v3, ei mikään helpoin paikka varsinkaan, kun jäljelle jää 12 hipari tuosta Neskin spreijailuista. Eli tuomaan poille siitä 10. rundia. Mikäs täällä on tilanne? Siellä nyt ihan ok oston saa vielä terot viimeiselle rundille. Katsotaan tekeekö CT mitään hassutteluostoja. Tupla avikka siellä on, se nyt saattoi olla jo aikaisemminkin lossa, ainakin aikaisemmin pelannut avikkaa tässä. Ja Terolla ihan perus AK-ostoa siellä, koska avikkaa ei sentään riittänyt rahat. Ja aika rauhassa tässä kahdellaan vähän ympäri. Sillä Stupa on ottanut jostain varmaan läpi 10 damagea ja Buddha 15. Käytännössä kaikki ihan auki vielä kumminkin. Täällä nyt pommi on ainakin B:n aulassa. Täällä on Röntylä ja Ääsländeri vahtii pitämässä, jos sieltä joku tulisi kuikuilemaan. Siellä kumminkin Mikitto ja Lossi aika vakaasti seisoo vaan paikoillaan. Mikitto tuossa saitilla ja Lossi sitten avikan kanssa tuolla CT:n puolella. Lossi nyt tuossa, katsotaan saako, nyt itse asiassa Lossi savutetaan pois. Katsotaan miten Mikitto hoitaa tässä. Yhden pään saa sieltä, mutta riiteikiksi taitaa mennä nyt 4v4 tilanne ja aika hyvä nade sieltä jaloille. Loos täällä koittaa Hevenistä heitellä savuista laakii. Lähteekö itse asiassa kaikki täältä päin? Neski otti siitä jo yhden. Ja Makon ottaa siitä Neskin. Ronan on puskenut sille välin tältä putkesta. Nyt missasin aivan täysin tää flänkin kyllä. Ronani otti sieltä tärkeät pari fragia ja sitten olikin helppo defu-homma siinä muilla. 11-4 aika solidi CT-pelaamista tuomaan pojilta. Katsellaan sitten millaista pislaa lähtee tuomaan pojat tästä. Siinä ilmeisesti boostitaan vaan suoraan yli ja lähdetään puskemaan tältä midistä. Neski aloittaa. Ja tiessä Stuba ottaakin Buddhan siinä. Neski täällä kumminkin hyökkäyksen kärkenä. Siellä on koko A-saitti ihan auki nyt. Katsotaan, pääseekö Röntylä ottamaan päitä siitä yhtään. Aika vaikee. Vaikee 3v5 nyt eessä. Siellä ei ole kamaa CT:llä yhtään. Yhdet kitit on. Nyt voisin tietysti katella vaikka siellä sitäkin välillä missä on actioni. Ääsländer on todella heikko siellä, 11 hiparin jäljellä. Ja nyt lähtikin Stuba Ronanin kanssa hakemaan, siitä tippui Ääsländeri ja Röntylä otti sieltä yhden fragin, mutta 4 olisi pitänyt vielä ottaa ja purkaa vielä pommi siihen päälle, eli aika mahdoton tehtävä. Katsotaan, onko millaista puskuu sit CT:llä. 4 lähtee täältä B:ltä päin puskemaan vastaan. Ja Ääsländer holdaa yksin tuolla midissä. Nyt ei nähny Röntylä punaisen päällä siinä Stubaa. Aika hyvin kyttää, eli näkyy ihan just pää. Stupa saa sitä ekaan, tietää myös, että Röntylä on tuossa vasemmalla puolella, eli ei lähde suotta siihen höntyilemään. Tulee nyt Röntylä sieltä, niin pääsen vaihtamaan kuva pelaajaa tässä. No niin, itse asiassa Röntylä ottaa aika tylysti Stuban siitä. Mikitto kumminkin treidaa välittömästi. Ja Makon hiippailee täällä selkäänpäin, että Mikitto kyllä vahtii
vahtii tarkasti siinä, että kuka ei pääse yllättämään. Hän nyt täällä kiksu pitelee yksi A-ta ja Aslander täällä yksin B-tä Hevenistä. Aika hyvät Juan Digit saa heitellä siellä B-llä, jos taiteasiassa A-lle lähtee pusku. Elikkä aika hyvät Juan Digit saa heitellä sitä A-lla, kunhan tästä riiteikkaamaan pääsee, ellei kiksu vedä nyt C-tse täällä aivan jumalapeliin. Siitä ensimmäisen saa, mutta välittömästi Loos laittaa hengiltään. No, saa kumminkin mikit on siitä hengiltä. Neski oli sit jo vähän liikaa. Eli tuomaan pojat nyt kolmen rundin päässä jo matsin voitosta. Ja CT:llä rahatilanne todella huono. Niin kuin tässä tilanteessa kaksi rundia hävinneenä yleensä on. Jonkinlaista hätäpuskua sieltä varmaan laitetaan. Nyt tuli kyllä savu vastaan. Tehdäänkö vasta boosti tähän? Siellä on Neski vahtimassa. Tiputtaa välittömästi. Budhalle jäi 5 hipari tuosta kohtaamisesta. Röntylä pitelee täällä yksin A-ta ja taiteessa Budha meni nyt sinne autolle kanssa katselemaan. Ja täällä on kiksu midissä ja Aslander sitten B-llä yksin. Nyt Loos näyttäisi tuleva sieltä yli Stuban kanssa ja nyt ilmeisesti spotattiinkin midistä. Midistä sieltä piteliä, joka lähtee alle sinne muiden seuraksi. Katsotaan nyt sitten mihin suuntaan lähtee tuomaan pojat viemään tätä. B-tähän se näyttäisi vahvasti olevan ja siellä on ihan yksinään nyt sitten Aslanderi. Viitta vastaan. Itse asiassa sillä väliin jo kumminkin vaihtaa täältä Budha vastaan. Saa yllätettyä Stuban, saa sitä AK:n. Vähän riskillä sitä spreijalle, jos voinut joku työnnellä vastaan ja 5 HP tipahtaa aika pikaisesti. Ketähän tässä nyt sitten seuraa? Nyt on Röntylä ja Loos täällä kaksintaistelussa. Loos ottaa siitä helpot. Ja Mikitolla tässä kiksu holdattavana, kiksu jolla on vaan uspi, eikä mitään suojaakaan. Helppo fragi siitä ja nyt Budha kaiken järjen mukaan säästää tää AK, koska se on elintärkeä noita seuraavia rundeja ajatellen. Hotellessa voidaan kahdella vaikka fragi tilastoa, siellä on tutusti Neski ja Stuba kädessä ja no, siellä on aika tasaista kumminkin loppuun lopuksi. 10 fragia sisällä kaikki molemmin puoli. Budhalla 3 fragia siellä ihan solidi bottomi. Ja nyt tässä on sitten ratkaiseva rundi oikeastaan, että tätä jos ei CT:t vie, niin se alkaa olla aika GG sitten. Jos näin oikein halutaan latistaa vähän enkin hypeä tästä hommasta. Mikito kyttäilee, jos spreijaileekin sinne savuun, jos sieltä joku pää löytyisi. Sai tässä Makoniin tehtyykin 19 lämää. Ja kiksuun napsahtaa naatti aika mukavasti. Siellä nyt 31 pari lähtee kiksulta. Täällä nyt holdailee kahdestaan saitilta käsin sit Aslanderi ja Makoni. Ei vaan kiksu. Ja katsotaan, pommi on tuolla midissä nyt ihan yksinään istuskelemassa. Sillä ilmeisesti katteli nyt lossi vaan, että tulisiko joku sieltä mainista päälle. Ja nyt lähdetään viemään B-tä kohti hyökkäystä. Neski nappaa Aslanderin. Ja nyt Mikitto, jos saa sieltä kiksua edes spotattu, on ehkä jopa vähän spotannutkin. Varmaksi ei voi sanoa kyllä. Mutta täällä nyt kiksu holdailee. Makoni holdailee. Makon ottaa itse asiassa sieltä paritkin fragit. Kiksu on tässä nyt hyvässä spotissa. Molo ei ihan yllä. Pääsee yllättämään, mutta ei saa ketään hengiltä siitä. Sitten siellä on Makoni on vielä kumminkin
ihan vaikka ace-potentiaalia tässä. Kaksi on hengiltä, kolme pitäisi vielä saada. Mikitto heikko, Ronan heikko. Mutta Ronan on siinä ihan savujen eessä ja kävelee suoraan Ronanin tähtäimeen. Ja siellä on nyt 3000 keskimäärin CT:llä rahaa ja sillä pitäisi sitten aseita vastaan ottaa kierrosta. Eli aika heikolta näyttää. No kyllähän sillä tietysti tuommoista ripuliostoa saadaan. Ja Röntylällä on Swaggy, Kiksulla Dessu, Makolilla Famasi. Ja pitäisi lähteäkö puskemaan, Buddha jäi siihen. Nyt Ronankin kyllä aivan lampuissa. Buddha ottaa siitä, mutta lossi treidaa välittömästi. Ja sanomattakin selvää, että tässä vaiheessa tämä 4v4 on terroristien etu, kun siellä on Aslanderilla on Scoutti, Makonilla Famas, Kiksulla Tessu ja Röntylällä Swaggy. Kolmen stäkki on nyt aalla ja Aslanderi pitelee yksin täältä. Täältä, okei, se on aika rohkea paikka Scoutilla. Pääseekö yllättämään Stuban? What? Mitä just tapahtuu? Okei. Joko jonkin sortin jumalapeli tai sitten ei vaan refut riittänyt. Mut joo, Stuba siellä ottaa Kiksun midistä, 6 HP jää vaan jäljelle. Ja nyt itse asiassa Aslander luultavasti, tuli sieltä lopulta. Mutta ei saa Neskiä hengiltä. 2v2 tilanne Makoon ja Röntylä vastaan Neski ja Mikitto. Pommi pläntitään ihan näillä näppäimillä Mikiton toimesta tänne B:lle. Neskillä on siellä Mikiton kanssa nyt aika hyvin nämä molemmat suunnat kiinni, mistä sieltä on Makoni tulossa. Ja Mikitto ottaa, oi voi, nyt Röntylällä oli siinä paikka saada Mikitto, mutta ei napannut tällä kertaa. Elikkä matsi aika rennosti Tuomaan pojille, 16-4. CT-puoli 11-4 ja Teroilla sit suoraan 5 rundia. Se oli semmonen matsi se. Heippa.